21 Arttu Aulari maaliksi juttulaika 30 tasan. Ja pojataan Aulun viimeinen maali toiseksi syöttäjäksi numero 32 Matti Raita Luoma. Otetaan se syöttö nyt vastaan. Ai, ai, ai. Kuka saa syöttöä haltuun? Katsotaan numero 15, Toivonen.
Anteeksi, Atte Salonen, korjattu rangaistus, syy kampitus. Se voisi olla kauhean punkkimaalle. Thank you.
Kato, ei saada syöttöä vastaan. Toiseen jään viimeinen peliminuutti. Hey.